Terve! Se oli sitten myyntikanava ja tänään me ollaan taas hurjassa vauhdissa. Nyt me puhutaan semmoisesta asiasta kuin myyjien palkitseminen. Onko järkeä pitää provikkaa, onko järkeä pitää kuukausipalkkaa ja mitä tahansa on järkeä, mutta hei, sulla on valta. Laita kommentteja tuohon kenttään. Me luetaan, voit osallistua tähän keskusteluun. Rubalon pointti. Kiitos ja tervetuloa munkin puolesta. Siis mennään vähän historiasta taaksepäin, Jani. Jos me otetaan selkeitä tutkimuksia tässä aiheeseen liittyen, niin kun ajatellaan, ja tämä ei ole pelkästään suomalaisten, että jos sulla on tarjolla 1 600 € peruspalkka, tai vaihtoehtoisesti 1 000 € kiinteä, ja siihen erittäin potentiaalinen mahdollisuus tienata esimerkiksi 1 000 € lisää provikkaa, niin että sä pääsisit 2 000 joka kuukausi, niin tiedätkö mitä, 94% valitsee sen 1 600 € turvallisen kuukausipalkan. Tiedätkö mistä johtuu? Eh. On tämmöinen professori kuin Daniel Kahneman, joka voitti ekonomian Nobelin palkinnon, 2000-2001 jotain tämän tyyppistä. Kahnemanin teoria menee sillä tavalla, että jos sulla on 50 € rahaa tai 50 taalaa tai mitä ikinä yksikköä sulla on rahaa, ja sä hukkaat sen, versus että sä voitat sen, niin se tunneskaala on suurempi siellä negatiivisella puolella kuin siellä positiivisella puolella. Okay. Eli sä et halua hävitä sitä sun 50, siis mielellään, eikö niin? Se on se, niin kuin se pointti. Tai sä fokusoidut siihen juuri niin kuin tappioon. Sua vituttaa suomeksi enemmän, jos sä hukkaat sen 50, kuin että sä voisit voittaa 50. Se perustuu siihen tämäkin asia. Mutta Ruba, pitäisikö sun mielestä olla kuukausipalkka vai provisiopalkka myyjillä noin overall? Kun mä seuraan sitä massiivista keskustelua, mikä tämän viikon aikana oli tähän aiheeseen liittyen, niin sen perusteellahan voisi alkaa keskustelemaan ihan vaikka mitä, että kuinka monta prosenttia sitä ja tätä kiinteistövälittäjät varsinkin oli aktiivisia kommentoimaan, mutta ehkä mun näkemys on kuitenkin se, että mitä muita palkitsemiskeinoja on. Ja mä sain eilen ihan mahtavan puhelun, kun Sari Siivonen, joka katsoo tätä usein ja sanoi, että aamun radion kuuntelun sijaan, niin katsoo tätä meidän ohjelmaa, siitä iso peukku ja kiitokset, niin hän kertoo mulle tarinan siitä, että kun he on niin kuin tässä Rinkebyn pyöräilyjutussa kerännyt yli 500 000 € rahaa, ja kun Sari pääsi pitämään kiitospuheen yleisölle ja lahjoittamaan tämän yli 500 000 €, niin yleisö taputti hänet uudelleen lavalle. Ja hän sanoi minulle, että se välitön palkitseminen on niin kuin isompi juttu kuin raha. Ja tämä pani mut miettimään sitä, että usein me unohdetaan organisaatiossa se välitön palkitseminen. Eli nyt esimerkiksi, kun tämä keskustelu pyöri LinkedInissä, niin aika paljon se pyöri sen ympärillä, että joo, että maksetaanko kerran kuukaudessa vai kerran vuodessa yrityksen kokonaistuloksesta. Mutta mun näkemys on se on liian myöhään. Puhutaan englanniksi instant gratification. Sori, mä sanon vertaus, mutta se on vähän niin kuin koiralle, että sä palkitset heti. Ihminen hän pitää tietää, mistä häntä palkitaan, mutta jos se palkitaan niin kuin 4 kuukauden välein tai kerran vuodessa, josta verottaja vie niin kuin sen 60%, niin se ihminen tajua, mistä se sai sen palkinnon. Mä oon sun kanssa ihan samaa mieltä, että se palkinto pitää tulla heti, eikä joskus sitten joidenkin ihmeellisten tuloslaskelmien mukaan tai mitä mukaan tahansa. Ja sitten yksi semmoinen systeemi, myyntimiehen pitää tietää, mistä se provisio koostuu ilman, että se joutuu käyttämään mitään exceleitä, tai se joutuu niin kuin laskemaan monimutkaisia kaavoja, se pitää tietää se saman tien ja sen pitää saada se palkinto heti. Mutta mä otan tähän yhden väitteen. Joo. Myynnin palkitseminen on johdon ehkä yksi tärkeimpiä niin kuin kohtia, jossa se johto valitsee, tuleeko se valittu strategia toteutumaan, kyllä vai ei. Tämä on mun pointti. Eli johto valitsee omalla palkitsemistrategiallaan yrityksen suunnan. Ja tuohon mä vielä sanoisin, että nyt kun paljon puhutaan siitä, että myynnin johdon pitää nähdä se tilanne ja ohjata,
niin nyt nämä uudet databoksit ja tämmöiset, niin ne pitää olla reaaliaikaisesti myös sillä myyjällä käytettävissä. Eli puhutaan tämmöistä itseohjautuvuudesta, eli siitä, että sen myyjän pitäisi itse pystyä seuraamaan sitä omaa tekemistään ja ohjaamaan sitä reaaliaikaisesti. Eli periaatteessa, jos meillä on tuo mun mainitsema välitön palkitseminen, eikö niin, joka voisi olla siis ihan niin kuin sillä instantly, vaikka päivittäin, en mä taas sano mikä päivä, vaikka ihan siinä hetkessä, niin se pitäisi pystyä myös sen myyjän pitää niin kuin itse ohjata sitä omaa tekemistään päivittäistä. Mutta nyt jos sulla on toi perinteinen myynnin johtamisen malli, joka perustuu tämmöiseen, että okei, mä johdan sua kerran viikossa, kerran kahdessa viikossa, niin eihän silloin meillä pystytä reagoimaan välittömästi. Eikä me pystytä silloin palkitsemaan välittömästi. Yksi semmoinen epäkohta, jonka olen huomannut, on se, että myyntimalli tai myyntipalkitsemismalli, provision muodostumismalli on hyvin pitkään yrityksissä samanlainen. Vaikka strategia muuttuu, niin silloin ei muutu myyjien palkitseminen. Ja tämä tuottaa semmoisia niin suuria haasteita sille johdolle. Mä annan kolme esimerkkiä tästä strategiasta. Yrityksellä saattaa olla kasvustrategia. Me tarvitaan paljon asiakkaita. Se saattaa olla yksi semmoinen juttu. Ja silloin myyjiä pitäisi palkita saatujen asiakkaiden ja kaupan arvon perusteella ilman kattoa. Koska se yritys maksaa sen kasvun toteutumisesta, se ostaa sen kasvun. Ja sama koskee tietysti markkinointiakin, eli sit pitää maksaa siitä, että syntyy niinku sitä liikevaihtoa. No niin, sitten siellä downsidena tulee tämä toinen pointti. Alkaa tulla churnia, eli perälauta alkaa vuotaa, koska tavallaan hunterit hanttaa ja syntyy, niinku, että päästään sinne tavoitteeseen. Palkitaan nopeasti, palkitaan siitä systeemistä. Niin silloin se pitää se fokus siirtää siihen, että ne asiakkaat ei lähde. Eli sulla on hunterit ja sitten sulla on vielä niinku tämä perusmeininki. Mutta siinä vaiheessa se katto pitää leikata suhteessa niiden asiakkaiden lähdön mukaisesti. Okay. Eli ne myyjät, jotka pitää asiakkaansa ja myydä, tienaa entistä enemmän. Ne myyjät, jotka nopeasti closeaa dealit, eikö näin, niin, ja sitten niiden perälauta vuotaa, niin niille pitäisi tulla sanktio. Heti välitön sanktio. Ja sitten kolmas strategia on se, että kun halutaan pitää niitä asiakkaita sillä tavalla, että koska yritysten kasvu syntyy oikeasti siitä, että kukaan ei lähde ja koko ajan tulee lisää, niin silloin myös tämmöinen niin kuin palkitsemismalli. Ja täällä taas sitten sitä kattoa voidaan niin kuin vähän muodostella. Tässä on mun niin kuin kolme pointtia. Mä ymmärsin, niin. Mutta sä elät nyt vähän vanhassa maailmassa. Ja mun mielestä, nyt mä luntaan vähän, mutta tämä uusi myyntisolu, se koostuu 7 roolista. Inside sales, outside sales, sales support, client service, lead generation development, business development manager, account manager. Siinä oli 7 uutta roolia. Ja tämmöinen myyntisolu on se tulevaisuuden myyntitiimi tai joukkue. Ei ole enää jatkossa yhtä sankarimyyjää. Nyt voit viitata, sankarimyyjän aika on ohi. Toistan, sankarimyyjän aika on ohi. Mä oon sukas samaa mieltä, yritys omistaa tällä hetkellä liidit, se omistaa ne asiakkaiden käyttäytymiset, se omistaa semmoisen tietokanta, jonka se yritys itse omistaa. Ja silloin niin kuin tämä jengi, joka aikaisemmin meni ja haki niitä asiakkaita, niin se rooli muuttuu todella paljon. Tämä koko ajan klousaava myyntimonsteri. Tämä henkselinen paukuttaja. Se on old school. Jää luultavasti eläkkeelle, koska ei opi uusia temppuja. Ja mä sanoisin tässä vielä sen, että nyt kun tämä, että jengi ymmärtää, eli kun tämä tulee nämä eri roolit siihen myyntitiimiin ja myyntisoluun, niin se tarkoittaa sitä, että se vastuu jakautuu. Ja tämä tulee johtamaan siihen, että peruspalkka ehkä pysyy samana, mutta provisiot tulee pienenemään osalla. Ja koska se provisio, mikä tällä hetkellä on sille sankarimyyjälle, niin se tulee jakautumaan tämän tiimin jäsenten kesken ja sille, mikä on nykyään ASPA, eli sille henkilölle, joka aikaisemmassa vaiheessa on kontaktissa siihen asiakkaaseen, eikö niin? Ja samanaikaisesti joidenkin palkat tulee räjähtää, koska siellä on osa siitä porukasta, jotka tulee olemaan tämmöisiä super asiantuntijoita. Mutta se on eri asia kuin tämä sankarimyyjä, joka on paukuttunut henkilöitä, joka on ominut ne asiakkaat. Tämän päivän sankarimyyjästä voisi ajatella sillä tavalla, että se, joka tulee eniten ottamaan sieltä sitten niin kuin ensinnäkin kauppoja ja sitä kautta rahaa ja mikä on merkityksellinen yritykselle, on nämä kaverit, joilla on niin kuin 3,000-5,000 seuraajaa sosiaalisessa mediassa. Ja ne on aktiivisia siellä ja niillä on tunnettuusmaine ja näin, koska ne tuo sen
oman verkostonsa sen yrityksen käyttöön ja sanoo, että hei, että aletaan tekemään hommia, että mun markkinointi riitsi sosiaalisessa mediassa on vaikka niin kuin kaikkien kerrannaisvaikutusten jälkeen 55 000 ihmistä. Aika hyvä pointti, siis yhtenä uutena mittarina tulee tuo verkostoituminen, jota ei voi suoraan mitata, että kuinka monta diiliä me sieltä saatiin, mutta se tavallaan se, no voisi sanoa oikeastaan asiantuntijabrändi, sen arvohan tulee olemaan aivan erilainen, eikä sitä pysty mittaamaan suoraan kaupoissa tai myynnissä niin kuin perinteisesti. Mutta tämä tulee tapahtumaan vain niissä yrityksissä, jotka ymmärtää, että se markkinointi ja se myynti ei ole mikään niin kuin cost centeri, vaan se on profit centeri, ja ne rupeaa skaalaamaan sitä systeemiä. Mutta meillä on yleisökommentti. Meillä on yleisökommentti. Samuli Myllyharju kirjoitti tuossa viikolla ihan mahtavasti ja laittoi työmarkkinatutkimuksen vuodelta 2017. Kiitos siitä. Ja tässä on ihan selkeästi näitä palkkoja, niin edustajilla on noin 4000, päälliköillä 4900 ja johtajilla 6900 euroa palkka. Ja mä yritin vähän katsoa tätä, niin, että onko se, niin kuin, se on mun mielestä se kokonaisansio. Ja mä en tiedä, mitä mieltä porukat on siitä, mutta mä luulen vaan, viitaten siihen historialliseenkin dataan, mitä on, niin mä luulen, että jos toi on niin kuin se ansiotaso, niin 94% toi riittää, eli ei ole sitä nälkää, Jani, ei ole sitä nälkää ikään kuin nostattaa sitä, koska myös siitä provisiosta tämän meidän verotussysteemin takia niin helposti 60% kuitenkin otetaan pois. Mutta palkitsemisia on tietysti muitakin. Mä en osta tuota, että verottaja karsii Suomessa motivaatiota. Kyllä se motivaatio karsitaan sieltä johdon tasolta, ja tämä on niin kuin johtamisen ongelma, mikä ollaan tässäkin niin kuin myyntikanavajaksossa monta kertaa todettu. Niin kuin EK-tutkimus viime kesältä, joka tuli ulos. Suomalaiset yritykset eivät halua kasvaa, piste. Sä voit olla yrityksessä, joka haluaa kasvaa, sit puhutaan, mutta jos esimerkiksi palkitsemisjärjestelmät ei tue sitä kasvua, eli meillä on ihan selkeästi, että me halutaan 25% kasvua, ja me ostetaan se tällä tavalla, ja palkitaan sitten siitä kasvun toteutumisesta. Jos ei ole tämmöistä keskustelua, niin ei ole mitään kasvuhakuisuutta. Mm. Tämä on johtamisen ongelma, ei ihmisiä, ja tämä on työntekijöitä, ei koskaan voi syyttää siitä, että se johto ei niin kuin toteuta niitä strategioita ja jalkauta ja vie sinne niin kuin, koko porukalle. Hei, Laura Holmström kommentoi tässä näin, että mä niin toivon, että palkitsemista toteutettaisiin että sekä pienissä perheyrityksissä että isoissa organisaatioissa ja välitön palkitseminen nimenomaan. Nyt johtaminen. Meillä on tietoa hirveän paljon saatavilla, niin mä kannustaisin kaikkia ihmisiä, jotka johtaa näitä organisaatioita, hyvään strategiatyöskentelyyn ja sitä kautta viemään niin kun, ne tavoitteet sinne käytännön tasolle, sinne palkitsemisjärjestelmiin, ja sit kato, niitä voi vaihtaa niitä järjestelmiä, vaikka joka kvartteri ja joka puolen vuoden välein, kun se sun yrityksen strategia muuttuu, niin sä vaihdat sitä palkitsemisstrategiaa. Ja sit yksi semmoinen nopea keino, mikä toimii lähes aina, on myyntikilpailut, semmoiset vanhan kunnon myyntikilpailut, jossa haetaan jotakin sellaista, joka on sille tavoitteelle niin kuin merkityksellistä. Nyt mä en sano, että kaikkien yrityksen kannattaa hakea koko ajan uusia asiakkaita. Se voi olla esimerkiksi se myyntikilpailu sillä tavalla, että me kasvatetaan meidän vanhoja asiakkaiden tai olemassa olevien asiakkaiden niin kuin keskikauppaa, tai me haetaan kannattavuutta, tai me haetaan asiakastyytyväisyyttä, tai me suljetaan sitä perälautaa, tai me tehdään ihan mitä tahansa, riippuen siitä sun strategiasta. Iso kysymys tulee olemaan kuitenkin se, että kuinka paljon siitä palkitsemisesta on koko tuolle myyntisolulle ja sen 7 eli roolille, ja kuinka paljon tulee olemaan henkilökohtaista, ja tästä on käyty aika paljon debattia, ja en mä tiedä, onko mun tylsä vastaus, mutta mun näkemys on se, että se on sekä että pitää olla sille, pitää olla tiimille yhtenäiset. Että nämä ei ole niin mustavalkoisia, että jompi kumpi, vaan että sille koko myyntisolulle pitää olla niin kuin tiimitavoite, mutta sitten mun mielestä jokaiseen näistä 7 roolista pitää olla omat henkilökohtaiset tavoitteet. Ja vielä niin, että siellä on se oikeasti, se kukin heistä pystyy siitä omasta databoksistaan näkemään sen hetkisen tilanteen, että miten mulla menee juuri tällä hetkellä reaaliaikaisesti, ja mä pystyn itse draivaamaan sitä omaa tekemistä. Ja nyt kun nämä 7 roolia siinä myyntisolussa on aika erilaiset, mutta silti me tehdään yhdessä töitä, niin se tarkoittaa sitä, että jokaiselle pitää laatia omat henkilökohtaiset mittarit. Että tämmöinen perinteinen, että HR:stä tulee joku tämmöinen kerran kvartaalissa tai kerran vuodessa oleva, että joo, palkitaan sitten, niin jos me päästään meidän liikevaihtotavoitteisiin, niin se on aika old school. Se, mitä mä niin yritin tuolla LinkedInissä herättää keskustelua, mä toivoisin, että te kommentoisitte, että mitä muita on ne palkitsemiskeinot kuin raha. Ja niitä tulee hirveän vähän, että okei, se, että mä saan instant gratification, kiitosta, palkit, että mua kiitetään siitä, että sä teit hyvää duunia,
sua motivoidaan, ehkä se, että sua koulutetaan, mutta mitä muita on sellaisia, kerro mulle, mitä muita semmoisia tapoja on, millä ihmisten niin kuin motivaatio, joku kirjoitti, että hyvä koulutus esimerkiksi on semmoinen, mitä ihmiset arvostaa. Täällä on nyt joitakin kommentteja tullut. Yksi semmoinen hyvä, mitä mä oon omassa johtamisfilosofisessani pitänyt niin kuin huolta, sitä kun vanhemmaksi elää koko ajan, niin oppii, että ihminen onkin aika hyvä, ja siihen pitää pääsääntöisesti luottaa, kunnes jos se toisin todistaa, että hän ei ole luottamuksen arvoinen. Ja sitten kun me ollaan kuitenkin kaikki aina aikuisia ihmisiä, ja me ollaan aina halutaan hyvää, niin sitä hyvää pitää niin kuin jakaa eteenpäin ja luottaa oikeasti ihmiseen. Ja tämä on johdolle, että jos johdolla on semmoinen ongelma, että se ei luota ihmistä ja se epäilee, että ihmiset niin kuin valehtelee tai pimittää tai jotain tämän tyyppistä, niin mä voin sanoa, että sulla on kuule johtaja iso ongelma, että jos et sä luota ihmisiin, ne ihmiset ei luota sinuun. Ja sitten yksi semmoinen palkitsemisjuttu, mikä tässä modernissa ajassa on se, että mä oon huomannut sen, että moni ihminen on todella kiitollinen siitä ja tykkää siitä, että heillä on vapaus toteuttaa sitä omaa työtä sillä tavalla, kun ne itse haluaa ja paikoissa, jossa ne itse haluaa ja silloin, kun ne itse haluaa tehdä sitä työtä. Koska asiakkaat on samanlaisia, ne muuten ostaa silloin, kun ne itse haluaa. Ja ne vaatii niitä projekteja silloin, kun, sillä tavalla, kun ne itse haluaa, jolloin silloin sen työ pitää organisoida tällä tavalla. Täällä on Mikko Araviita kommentoinut hyvin, että miksi palkitsemisessa niin kun palkitaan usein niin kun uusi asiakashankinnasta, mutta sitten niin kun olemassa olevien asiakkaiden niin kun hoitomalleista. No, Jani viittasi tuohon, että sehän riippuu se, että mikä strategia yrityksessä on kulloinkin menossa. Että jos meillä on olemassa olevien asiakkaiden kiinnipito strategiassa, niin kai siitä sitten palkitaan, mutta jos meillä on se uusi asiakashankinta kärjessä. Mutta mä ymmärrän erittäin hyvin Mikon kysymyksen ja olen siinä mielessä samaa mieltä, että suurin osa suomalaisyritysten toiminnasta ja liikevaihdosta tulee olemassa olevista asiakkaista. Tähän oli hyvä kysymys, oli viikolla myös keskustelussa se, että jos kerran pääsee lokakuussa budjettiinsa, että tiedätkö, kun on näitä myyjiä, joilla on ne olemassa olevat asiakkaat ollut vuosia, sitten lokakuussa sanoi, että hei, tai nyt on syyskuun, ne sanoi, hei, mulla on loppuvuoden budjetti kasassa. Mä yleensä reagoin siihen, mä saan allergianäppylöitä kohtauksen siitä, koska sitten se sanoi, no, mutta sitten mun ei tarvitse tehdä loppuvuodesta enää mitään. Ja sitten joku kritisoi mua siinä, kun mä kommentoin, koska, että niin kuin, hei, jos sä on kerran hyvin hoitanut olemassa olevat asiakkaat, niin eikö sä sitten loppuvuoden voi vaan keskittyä edelleen ylläpitämään niitä hyviä asiakassuhteita. Mä suhtaudun tuohon vähän kriittisesti. Siis mä oon sitä mieltä, että jos lokakuussa sä on olemassa olevat asiakkaat, sä oot hyvin hoitanut ne, ja sä oot lokakuussa niin kuin päässyt budjettiin, niin joko se budjetti on väärin tehty, tai sitten nämä palkitsemismallit on väärin tehty. Että sittenhän pitää niin kuin välitön reagoiminen siihen, että hei, sä oot päässyt näihin tavoitteisiin, millä me tehdään tämä loppuvuosi mielenkiintoiseksi. Tai sitten ne on ihan oikein tehty. No. Täytyy muistaa, että jos me on päästy niihin tavoitteisiin, niin me ollaan ihan oikein päästy niihin, tai vaikka me puoli vuotta vedettäisiin lonkkaan, ihan sama asia. Ei sillä ole niin mitään merkitystä, mutta tämä tullaan taas sinne omistajien ja siihen tavoitteeseen. Kuinka paljon, kato kun meidän yritykset Suomessa ei halua kasvaa. Se on vaan näin. Noin. Ja sen takia meillä on tämmöisiä kummallisia, nyt kun on budjetointikausi, niin eihän ihmiset tiedä. Ne vetää hatusta sinne, kato 10% kasvetaan, kun me ollaan tässä, niin kuin, nyt on aika hyvä systeemi. Mm. Me ollaan tyytyväisiä tähän näin. Ja jotkut ei tee sitä kasvustrategiaa ollenkaan. Ja sitten se ei jalkaudu sinne tekemisen tasolle. Meidän pitäisi ensin semmoisessa yrityksessä, me semmoiseen yritykseen muuten duuni, joka haluaa kasvaa, niin ai että, ja sitten semmoiselle toimialalle, joka boostaa, niin ai että siellä on kiva lentää, kun se homma menee niin kuin eteenpäin. All right, viimeinen yes. Täältä luetaan Ville Suvisuo, se kirjoittaa, että sain hyvän Single Malt -viskipullon hyvin suoritetuista kaupoista. Siinä mentiin takaisin 70-luvulle. Yes. Se on hyvä. Jos viski motivoi, se on hyvä jollekin, kyllä. Se on kuntosalikortti tai jotain muuta. Mutta hei, sitten kasataan yhteen. Joo, eli niin kuin, mitä me opitaan tästä? Niin mun ensimmäinen ainakin pointtini on tässä se, että opettele täysin uudet taidot, koska siis tämä myyntisolu tulee ja sankarimyyjän aika on ohi. Se tarkoittaa sitä, että se aika, että minä omin asiakkuudet, minä paukutan henkseleitä, se kuolee yksinkertaisesti ja se tarkoittaa, että tämä vastuu jakautuu useammalle henkilölle, jolloin sun pitää pystyä täyttämään nämä roolit ja saappaat ja tehtäväkuvat. Sun pitää opetella ihan uusien työkalujen käyttö. Se on ihan totta. Ja sitten
mun pointti oikeastaan tähän se, että jokainen yritys omalla palkitsemistrategialla valitsee sen, että toteutuuko se sun niin kuin päätetty niin kuin business-strategia kyllä vai ei. Se on niin kuin iso vaikutin, koska sitä saat, mitä tilaat, sitä saat, mistä maksat. Ja sit, jos sulla on kasvustrategia ja sä paat sinne palkkakaton, niin siinä tilanteessa, hyvä johtaja, sä lukitset sun oman kasvus ja sen yrityksen oman kasvus. Ja sitten mä ottaisin vielä sellaisen asian, että kannattaa miettiä aina, että millainen niin kuin palkitsemismalli rakennetaan. Siihen vaikuttaa, millainen business sulla on, missä bisneksessä sä oot ja sitten missä kasvuvaiheessa tai missä tilanteessa se sun organisaatio on. Ja sitten yksi tärkeä asia, kun puhutaan välitön palkitseminen, niin opi kiittämään myös kollegoja ja asiakkaitasi. Eli anna se palkinto ja palaute heti. Et niin kuin mä kerroin tässä aikaisemmin, toi se, että sä mainitset, sä kiität siitä, että joku on auttanut sua heti, että se toinen ihminen ymmärtää, että toi oli jotain sellaista, mitä toi henkilö arvosti, eikä niin, että sitä palkitsemista oli se rahaa tai jotain aineetonta, niin että se tapahtuu vaikka 4 kuukauden välein. Hei! Meillä on tähän loppuun Kari Juutilaiselta pointti. Tehokas palkitsemisjärjestelmä on niin laaja, että se huomioi jokaisen työntekijän onnistumisia. Nopeat palkitsemiset saavat aikaan laajaa hyvää fiilissä laajemminkin ja kertovat johdon alusta olla tietoisia, mitä tapahtuu ja mukana huomioimassa hyviä suorituksia. Karilla on pointti ja toi oli hieno lopetus tähän systeemiin. Nyt me vedetään Ruban kanssa perinteinen kivipaperi ja sakset ja mä lasken 3 ja sitten katsotaan, että kumpi lentää ruudusta. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja paperi voittaa kiven. Yes. All right. Kiitoksia Ruba. Jälkilähetys ihan kohta. Ja ensi viikolla lähetys tulee sillä tavalla, että mä oon Jenkeistä, Bostonista ja Ruba on sitten Luureissa. Luureissa ja mä oon Luureissa ja katsotaan mitä tapahtuu. Kiitos kun olit mukana. Moi.